Moi, minun nimeni on Tasty Finland ja tämän päivässä videossa näytän teille, kuinka hapanjuurileipää tehdään. Videolle on päässyt mukaan myös kalevalaiset ryn jäseniä, joille pidin kurssin hapanjuurileivonnasta. He auttoivat kovasti tämän videon kuvauksissa ja kiitos heille. Toivottavasti pidät tästä videosta. No niin, eli hapanjuurileipää varten tarvitset vain jauhoja, vettä, suolaa ja tietenkin taikinajuuta. Taikinajuuren pitää olla hyvin kuplivaa, jotta se soveltuu leipomiseen. Olen tehnyt taikinajuurista myös erillisen videon. Kurssia varten valitsin yksinkertaisen, mutta maukkaan vehnäleipäreseptin. Tässä on esillä nyt leipään tarkoitetut grammamäärät, ja samat löytyvät myös tuolta alhaalta. Aloitimme taikinateon sekoittamalla kaikki aineet lukunottamatta suolaa keskenään. Taikinan sekoittamiseen sopii parhaiten puuhaarukka, ja kaikki vesi ja jauhot on saatava sekaisin. Taikina vaikuttaa aluksi hyvin tarttuvalta, ja siinä ei ole sitkoa, mutta kaikki tulee muuttumaan autolyysin, eli tekeytymisen jälkeen. Sitten, kun taikina on ainakin tunnin verran levännyt, on tarkoitus lisätä suola. Suolan lisäämisen jälkeen käsi kannattaa uittaa pienen määrän vettä, jotta suola liukenisi paremmin taikinaan. Kun suola on liuannut täysin taikinaan, voi tehdä muutaman alkutaiton. Anna taikinaan sitten levätä peiteltynä puoli tuntia. Taikinan gluteeniverkkoa pitää seuraavaksi vahventaa taittelemalla taikinaa joka puolen tunnin välein. Ota taikinan yhdestä laidasta kiinni ja vedä sitä ylös siihen saakka, kunnes leipää ei enää anna. Sen jälkeen taita osaa alas ja toista sama vielä kolme kertaa, jotta koko kulho tulee käytyä läpi. Taittelu täytyy tehdä hellästi, jotta ei taikinan gluteniverkot repeile. Tämä oli toinen taittokerta. Taitteluta kannattaa tehdä vähintään kolme, itse tykkään tehdä ainakin viisi. Taittelujen välissä taikinan on hyvä antaa levätä rauhassa, jotta taikinen juuri voisi tehdä taikansa. Taitteluita ja odottamista jatketaan siihen saakka, kunnes taikina näyttää siltä, että se on ryhtynyt kohoamaan. Tämä aika on yleensä kolmesta tunnista neljään tuntiin. Hyvin kohonnut taikina on ilmavaa ja taitellessa se on kuohkea. Tässä vaiheessa onkin jo hyvä kaataa taikina jahtetulle pöydälle ja muotoilla pariksi leiväksi hyvin taitellun taikinan ei pitäisi olla kovin tahmea, ja vehnä tekee tästä taikinasta myös hyvin muotoiltavaa. Nyt olisi tarkoitus tehdä kaksi eri muotoilua, ennen kuin laitamme leivät koreihin kohoamaan. Muotoilutyylillä on monia eri tapoja, mutta itse suosin useampaa. Tarkoituksena on saada leivän pinta kireäksi, jotta leipää ei lässähdä ihan uunissa. Tämä muotoilu auttaa myös leivän kuoren kehityksessä. En ala nyt sen enempää selittämään tekniikasta, millä leivän saadaan kireäksi, mutta tärkeimpänä ovat sinun käteesi ja pöydän pinta. Videolta voit katsoa mallia. Leipurin lasta on myös hyvä oman käden jatke, ja sitä kannattaa käyttää. Jokainen löytää varmasti oman tyylinsä ja netti on myös pullollaan erilaisia vinkkejä ja videoita. Nyt seuraavaksi annetaan leivän levätä vielä puoli tuntia, jonka jälkeen samaa toistetaan vielä kerran. Esimuotoiluja tehdään kaksi kertaa, jotta pinnasta saadaan mahdollisimman vahva. Joskus olen kyllä itse huomannut sen, että jopa yksi esimuotoilu riittää. Ennen toista esimuotoilua on hyvä ottaa esille jo kohotuskorit ja liinat. Leipä pitää laittaa koriin heti sen jälkeen, kun toinen esimuotoilu on tehty. Liinan päällinen pitää muistaa myös aina jauhottaa, jotta ei leipä tartu siihen. Käytän siihen jauho riisiseosta, jossa on 50 prosenttia riisijauhoja ja 50 prosenttia vehnäjauhoa. Esimuotoilu saattaa aluksi tuntua hyvin pikkutarkalta, mutta ajan myötä ja harjoittelemalla siihen kyllä oppii. Kun leivät on muotoiltu toisen kerran, leipä pitää tiputtaa kohotuskoriin naamapuoli alaspäin. Huh, nyt voit huokasta helpoituksesta. Enää tarvitsee leivän antaa vain kohota. Itse tykkään kohottaa leivät aina jääkaapissa, eli kohotan leipää ensin huoneelämmössä tunnin, jonka jälkeen siirrän jääkaappiin vähintään yhdeksäksi tunniksi tai jopa pariksi päiväksi. Sillä teimme pikaa leipää ja vähän reilun tunnin kohotus riitti oikein hyvin. Kohonnut leipä on ilmavaa ja sormella painaessa taikina ei palaa ihan täysin takaisin. kylmää leipää on paljon helpompi käsitellä, mutta nyt olisi tarkoitus paistaa leivät. Leivät pitäisi nyt kumota yhdelle uunipellille. Kaksi leipää mahtuu yleensä yhdelle. Hapanjuurileivän paistaminen on vähän oma prosessinsa kuin sämpylöiden tai muiden leipien. Laitan tarkat paistoajat ja lämpötilat näkymään tähän ruudulle. Ai niin, unohdin mainita. Leivät pitää viilellä ennen uuninlaittoa. Viiltely onnistuu helpoten partaterällä tai hyvin terävällä veitsellä. Viiltely auttaa leivän avautumista uunissa. Kun leivät on käännetty kohotuskoreista pellille ja leivät on viidelty, ne pitää laittaa kosteaan uuniin. Normaali unessa ei ole lainkaan kosteutta paiston aikana, joten sitä pitää tehdä. Helponta on, että kaadat metalliastian vettä, joka alkaa sitten kiehumaan. Jos unissa on erillinen höyryn ulostuloaukko, sen voi peittää kostealla liinalla. Nyt pitää jaksaa vain odottaa. Höyry estää sen, ettei leivän pinta kuivu liian nopeasti. Ja näin leipä saa rahossa kohota. Toivottavasti pidit tästä videosta. Haluaisin kertoa videossa kaikista tärkeimmät asiat. Ja jos tietenkin tulee kysyttävää, ilman muuta saa kysyä minulta kommenteissa. Mukavaa päivä jatkaa teille kaikille ja tilaa ihmissä kanava!